elämä olisi kohtuullisen tylsää, jos ei aina keksisi jotakin uutta kivaa. Tai siis uutta vanhaa kivaa. Elikkä tänään aloitetaan retki kohti Iisalmea. Käydään laittaa tytölle pesukonetta paikalleen ja tarkoitus vierailla sitten Panimon museolla ja käydä kattoo maailman pienintä ravintolaa Kuoppia Iisalmessa. Sitten Iisalmesta ajetaan tonne Oulaisiin. Ja jätän vaimon sinne kyytistä ja ajelee yöksi mökille. Tarkoitus sitten hakea sieltä mustikoita. Ämpärillisen jos saa niin hyvä. Ollaan Iisalmessa Kolionvirralla ja Kolionvirran kartano. Hauskaa näyttää olevan. Tää on tämmönen, meillä on tässä kartanon puolella yövytään. Siinä on semmonen siisti huone. Oliko vajaa 90 yö ja koira kuuluu samaa hintaa. Tarkoitus tässä käydä tyttären tykönä ja kuljailla tuolla menemään muutenkin. Juhani Ahon museo tästä lähteä käveleskelleen. Kerätään nyt muutama 4. Iisalmessa kävi jo siinä maailman pienimmän ravintolan tykönä Kuopissa. Ei ollut auki. Huomenna voisi sitten pyörähtää vielä siinä Olvin Panimon museolla. Katsotaan minkälaista siellä on. Tultiin tähän Juhani Aho museon puolelle. Tuulimyllyä. Ja Kolionvirran kesäteatteri on ilmeisesti tässä. Täällä on sitten elämää Pohjois-Savossa. Sota-aitta. Taitaa olla itellä 3. kerta, kun täällä tällä museoalueella pyöri. Tullut käytyä vuosien aikana jostain syystä, en tiedä mistä syystä, mutta jostakin syystä tähän on eksynyt monta kertaa. Jotakin muistaa tältä ja koiralla olisi hirviä hinku vaimon perään tuonne, mutta ei me mennä sinne. Me ollaan nyt täällä ulkohommissa, käydään käveleskelle ja katsellaan. Täällä on itse asiassa muuten yksi geokätkö jossakin. Katsoa jaksasko alkaa sitä ehtimään. On hienoja vanhoja rakennuksia. Samoin kuin tuo Kolionvirran se camping-alue, niin mä oon siinä ollut joskus asuntoauton kanssa yötä, tai ollaan perheen kanssa oltu asuntoautolla siinä yöpymässä. Ja kehittynyt kovasti se alue. Suosittelen käymään. Eikä ollut paha hintainen tosiaan se majoitus siinä, että kannattaa käydä. Puujalakoja sais käyttää. Se on siellä joku aitta tuolla, mutta me ei mennä sinne. Täällä on tämmönen Suomen sodanpolku ja sauna olisi tuolla vasemmalla reunalla. Ei me lähdetä sinnekään. Se on ilmeisesti, olisiko tuolla lampaita vielä? Lammashaalta näyttäisi äkkiseltä. Mutta tästä lähtee Suomen sodanpolku. Käydään jalottelemaan. Raivokasta tykki tulta Kolionvirran yllä. Se on 1800-luvulla, niin tykistö on ollut jo silloin kovassa asemassa. No, sanotaan, että ne oli tehokkaita ja tuhoa kylväviä aseita, mutta kyllä niistä varmaan se
meteli ja savu niin oli, jotka herätti sitä kauhua. Tultiin tänne Niemen nokka ja täällähän on tulistelupaikka, nuotiopaikka. Polttopuutakin on ihan hyvin tuossa ja roska-astia. Pysynyt siistinä täällä tämän paikat. Ei oo paljon sotkettu. Siinä on jännä tuo tulipaikka, niin siinä on tommonen kuorma-auton vanne näyttäisi olevan ja se on auki tuolta pohjasta. Sieltä tulee tuhkat painuukin suoraan lävitte. Pitää olla tarkkana, kun pitää tuli. On polttopuuta laitettu sinne. Olkaa uteliaita. Apua ylhäältä. Ei me niin uteliaita olla. Tässäkin saatiin nyt 1/4 otettua tästä, että on käyty. Se näköjään lähtee tämä Suomen sodan polku tänne vasemmalle. Tästä on mennyt vanha Oulun tie. Siinä on vielä kilometri pylväs. Tuolla näkyy kesäteatteri ihan selvästi. Sininen veri peittää maa. Ruhtinas Dolgoruki kuolema. Taistelussa eletty useita dramaattisia hetkiä taistelun alusta alkaen ja se on vaatinut paljon uhreja, erityisesti venäläisten joukossa ja tunnetuin ollut tämä Dolgoruki. Ilmeisesti tykin kuulla osunut ja kuollut heti. Se on semmoisen kyllä, että se on nyt ihan harrastanut pyöräilyä. Niin, että siitä voisi antaa niin pyöräilijöille vinkki, että kannattaa mennä Juhani Ahon museossa käymään. Että se on niitä ensimmäisiä suomalaisia randownereita, jotka on käynyt Euroopassa asti pyörällä. Vanha pappatunturi. Pukin moottorilla. Hienon näköistä paikkaa. On penkkiä, missä istua ja pitää pippaloita. Täällä on ilmeisesti ollut jonkunnäköinen tulipalo. Rottinkin tuolit on mennyt ihan mustaksi. Remonttia tuossa käynnissä. Tuossa rakennuksessa me ollaan yötä tuolla oikeassa päädyssä. Alakerran majoitus WC vieressä. Se oli tosiaan vajaa 90 hinta, että ei voi hinnankirroista sanoa, että olisi paikka. Ponssen väreisä kuppula. Tietenkin kun Kolion virralla ollaan, niin pitäähän täällä tykki olla. Ja Erkko ollaan rakentamaan kolmiratas mopo. Ei oo vaan koppia päällä. Näitähän on semmosia, missä on se yleisemmin nähty, tänään se on se koppi päällä. Hienoja vihkeitä. Allis Salmerissa. On näköjään kesko tuonut maahan ja luukkaa sähköt. Se voi olla, että kovin moni ei tämmöisellä vehkeellä osaa ajakaan, en näe, että se vaihteet tuossa sivussa ilmeisesti, ne ei ole jalalla, vaan ne on tuossa sivussa. Tiistai-aamu. Kello on vajaa 6. Me ollaan siis koiran kanssa aikataulussa aamulenkillä. Käydään nyt kävelemässä, että saa tämmönen
Vähän pitempi aamulenkki. Tiedä minkälainen jalottelupäivä tulee muuten. Tää Kolionvirran kartanokämppikin, niin täytyy sanoa, että on hienot puitteet. Rauhallista ja siisti ympäristö. Hyvät vuotteet. Tietenkään nyt ei oo se kaikista vilkkain matkailuaika menossa. Tai se silti kyllä elokuun alussa yleensä vielä porukkaa liikkeellä. Tässä Porot vei tien varressa löytyi tämmönen näyttely. Ukko pukkaa lunta munasillaan lippalakki päässä ja poroisäntä kattelee vieressä. Sitten on tämmöisiä eläimiä tehty. Näyttäisi, nämä on ilmeisesti tuolla moottorisahalla veistelty. Jalkaisin kun liikkuu, niin ehtii tutustua monenlaiseen juttuun. Mukava tällainen aamusta olla liikkeellä ouvossa paikassa, kun ei ole vielä muuta liikennettä niin kauheasti. Mutta katsotaanpa mitä me keksitään tässä sitten päivän mittaan vielä. Että nyt on ainakin aamu aloitettu reippaalla aamulenkillä. Normaalia pitemmällä, mutta reippaalla. Nyt on aamupala syöty. Vei vaimo tuonne tyttären asunnolle. Ja tuli itse tänne Iisalaimen kylille niin sanotusti katsomaan näitä paikallisia nähtävyyksiä. Eihän täällä mitään isua oo, niin täällä on maailman pieni ravintola. Kuappi. Ei oo auki. Lukee, että yksityistilaisuus, mutta taitaa olla ihan vaan muuten vaan sulettuna. Tupakkiaski jollakin jäänyt pöydälle. Ei sitä oo koolla pilattu. Sisällä on 2 istumapaikkaa ja tässä terassilla 2 istumapaikkaa. Korona-aikana sisällä oli 1 istumapaikka ja pihalla toinen, jos muistaa oikein. Mutta ei ole ollut niinku turhan paljon. Ja nyt sitten seuraavaksi mä suuntaan tonne Lahenpoukaman toiselle puolelle. Tervetuloa Mallasjauman kuohuvaan maailmaan. Vapaa pääsy oluen historia, Panimo-museo. Siinä on semmonen seinän verran erilaisia oluttyyppejä mitä on. Hei, tulkapa itse kattoo tää museokierros joskus ja käykää katsele, että mitä täällä näkyy. Kannattaa täällä, mutta saattaa mennä jonkun aikaa, kun alkaa kiertää ja opiskella. Nyt on käyty Panimo-museossa, se näkyy tuolla taustalla. On kyllä semmonen paikka, että kannattaa käydä tutustumassa. Ja tähän on helppo tulla ja löytää. Opasteet tuolta kylältä kyllä tulee hyvin. Sitten ensi viikonloppuna, jos joku vielä etsii sitä paikkaa, Runnirock, Luoniemen toiminta-alue, mikähän se oli nimeltään virallisesti. Niin se näkyy suoraan tuossa mun eessä nyt sitten, että siitä mennään sisälle. Nyt ollaan vaihdettu taas kuntaa eli kaupunkia. Mä oon Oulaisissa. Mutta nyt niin tämän päivän suunnitelmissa, huomisen suunnitelmia, niin tänään ajetaan mökille koiran kanssa ja sitten mennään käydään mustikkaa poimimassa, jos keli on kohdallaan ja huomenna ajeleen se takaisin Oulaisiin hakkeen vaimon täältä. Katsotaan, päästäänkö tonne kalligrafianäyttely avajaisiin. Tätä veturia on tullut käytyä kahtomassa monta kertaa ja otettua kuviakin. Eli kuvassa on Ukko-Pekka 1012 ja tää on höyryveturi. Tampelan valmistama tuona 1955 ja 22 metriä pitkä ja painaa 155 tonnia.
keskiviikkoaamu ja niin kuin taustasta huomaa, niin mä oon mökillä. Oli kyllä makia nukkua, mitä mä melkein 9 tuntia nukkuin. Koirallakin oli niin hias aamu, että tuntui, että se ei malta nousta ollenkaan ylös. Mutta nyt ollaan kuitenkin jo liikkeellä. Tänään on tosiaan tarkoitus poimia vähän mustikoita ja ajella sitten takaisin Oulaisiin sinne kalligrafianäyttely avajaisiin. Oli kyllä hyvä veto lähteä käymään täällä, että ei jääty Oulaisiin outoon paikkaan koiran kanssa mötkötteleen, niin saadaan levätä rauhassa. Nyt aamupalalle ja kahvin keittoon. Ei tullut mökillä kuvailtua oikeastaan muuta kuin nuo aamuhommat. Mustikassa käytiin, sain itse poimittua ämpärillisen ja äiti poimi toisen, eli mulla on 2 ämpärillistä mustikoita auton perässä. Se ei ole yhtään huono, siinä alkaa olemaan aika hyvin meille sitten nyt talven marjat. Niitä on yhteensä 3 ämpärillistä mustikkaa ja mansikkaa osti vissiin 2 laatikollista. Nyt ajelee Oulaisiin ja haen vaimon kyytiin. Katsotaan minkälaiset niillä on ollut ne kekkerit siellä kalligrafia-hommissa. Nyt ollaan Oulaisissa ja Koronagalleria avoinna. Kello on jotain. Tää tuo on 4:15. Tämmönen nopea visiitti vaan tällä kertaa. En ala tuolla höpääjämään enempäänsä, mutta tuo näyttelyhän kiertää ympäri Suomea. En ala edes kertoa, että mihin kaikkialle se menee. Mutta tulkapa ihan itse kattelemaan näitä. Tulee hyvä. Tämmönen oli tämä alkuviikon rykäsy näissä lomatunnelmissa, niin kiva kun jaksoit seurata, jos jaksoit seurata. Tänään on keskiviikko. Torstaina jatkuu se Oulu 100% produktioharjoitukset. Sinne on muuten lippuja vielä vapaana ja minä oon siellä 1% eli 100 lavalla. Menkääpä ja hakekaa liput sinne ja tulkaa katsomaan mitä ne on meille keksinyt. Mä en tiedä itekään oikeastaan mitään. Meillä 1 harjoitukset oli viime sunnuntaina pienellä porukalla ja vaikuttaa aika mielenkiintoiselta touhulta. Mutta hei, kohti seuraavia seikkailuja. Kyllä tässä varmaan jotakin tulee, mutta en mä sitä Oulu 100% en ala varmaankaan videoita tekemään. Nähdään.